Hyvä kirja on sellainen, että sen jälkeen kun sä oot lukenut sen, niin sulla on ikävä niitä henkilöitä. Sellainen, mikä ei pitkitä liian paljon sitä asiaa, vaan se etenee suht nopeasti. Mä tykkään jännitys- ja sit kirjoista ja sit joskus englanninkielisistä ja niin kuin ulkomaankielisistä. Mä tykkään semmoista, että siinä ei välttämättä se juoni ihan alussa ole niin, niin selvä, mutta kyllä sen sitten niin tajuu, kun sitä vähän enemmän niin kuin lukee. Mä tykkään niin kuin jännityksestä ja sitten sellaisesta huumorista. Muuten Akuankka. On aika hauska. Mä kauhean dikkaan Akuankoista. Ja sitten siinä täytyy olla ainakin eläimiä. No mun mielestä hyvä kirja saa, että mä niinku kiinnostun siitä, että sitten niinku heti kun mä oon lukenut sitä vähän matkaa, niin mä oon silleen, että vitsi mä haluan lukea tämän loppuun. Mä luen Harry Potter-sarjaa ja sitten mä luen kans semmosia Ella-kirjoja. Joo, mäkin tykkään hirveästi Harry Potter-kirjoista ja ylipäätänsä fantasiakirjoista. Mä ainakin tykkään, jos on paljon jännitystä. Ja sitten jos siinä olisi vähän huumoria kanssa. Niin, toiminta ja huumoria. No just semmonen, missä tapahtuu mahdollisimman paljon ja sitten siinä on semmosia tylsiä kohtauksia, mistä vaan höpisee joku puolikirjaa. Jotain fantasiakirjoja tai jotain romantiikkaa. Mä harrastan aika paljon, että se vie aika paljon aikaa, mutta kyllä mä pyrin aina iltaisin lukemaan, en ihan joka ilta kerkeä. Mä luen niin ku, aina ennen nukkumaan menoa. Joka kerta, kun on niin ku, aikaa. No mä luen yleensä ennen kuin mä menen nukkumaan, niin silloin pystyy keskittyä. Mä vaan luen, kun tekee mieli lukea. Aina kun ketä ei ole kotona, niin sitten on kiva aloittaa lukeminen. Mä en tiedä miksi, kun silloin ihan hiljasta. Niin mä luen yleensä sohvalla, kun mä oon yksin. No ei sitä Harry Potteria oikein voi lukea, kun se on sen verran jännittävä, että jos menee nukkumaan. Aina silloin, kun aikaa. Niin mäkin, aina silloin, kun aikaa. Niin. No kun siitä lukemisesta okei, niin kun se on uusi maailma heti, että sä niin kun tajuut. Kun ne tarinat on niin hyviä ja ne vetää mukaansa, niin sit se on niin kun, ihan niin kuin itse siellä ne on niin hyviä. Kun mun iska luki mulla joskus yhtä kirjaa, niin mä opin siinä saman lukemaan, kun se luki sitä. Mun mielestä se kehittää mielikuvitusta ja muutenkin auttaa paljon elämässä, sanavarastoa laajenee ja muuta. Ajattelee vaan sitä kirjaa ja sitä juonta, että unohtaa niin kuin ne muut asiat sitten. Kun lukee, niin siinä kehittyy myös mielikuvitus, kun aina pitää niin kuin yleensä ajattelee sen paikan, kun lukee. Mäkin olen lukenut ihan hirveästi, mulla on tämä mielikuvitus on suunnattoman iso. Siitä saa ainakin hyvän mielen. Niin, ja sit saa niinku, tai siis tietää esimerkiksi jossain niinku tilanteissa, että mitä muille on tapahtunut, niin jos se on sit hyvä asia, niin sit voi itsekin tehdä sen saman asian siinä tilanteessa, mutta jos se on sit huono, niin pitää taas vältellä sitä. Melkein kaikki lukee kyllä, ainakin jotain. Kaikki lukee mitä ikinä, mitä haluu. Mut siis kyllä se toki on niinku parempi, jos sä luet jotain. Niin. Hyvä. Nää oli tästä nää kysymyksiä.